Onko mun tää uusi rätti nyt hyvin? Okay. Me ollaan tutustuttu 30 vuotta sitten. Aber das wird sich im Laufe der Doku zeigen, dass ich wahrscheinlich der Lieblingssohn bin. Mun on pakko ottaa jo tässä heti drinkkiä. Wir haben ja als Familie viel zusammen Tennis gespielt. Ne? Ich bin ja jetzt nicht so das Tenniskind, obwohl ich natürlich das größte Talent in der Familie bin. Ne? Sitten mä kysyin Arjalta, että tiedätkö sä mikä tyyppi tää on? Hat er mir das erste Mal gesagt, mit Worten, dass er mich lieb hat. Mä muistan sen, että mä potkin sitä perseelle, että mene nyt vaan sinne ja kysyt ja kyllä se järjestyi. Ja niin se meni sinne. Gutes Material, guten Käse hat er gelegt. Nyt se tuli se emotio. Wenn man Papa nicht kennt, dann sollte man es dabei lassen. Tää on nyt vähän tämmönen ristiriitainen keissi, että mä en ehkä haluaisi ottaa edeskaan.